Sylkä se mikki, kun mikki ois rikki. Jos mikki ei rikki, me laitetaan se rikki. Tuottaja litki mitä pulloa ja itki mitä tulloa. Pistetään mun piikki se you know. Aina sähällä kun posliinikaupassa norsu. Pusi nousu ja kahvit tippu housu. Ettei tätä käytösmallia opeteta koulussa. Pikkupojasta asti kädet housussa. Mut ei pilistä pelates vaan idistä kelates. Kun kuulokkais nyökkäs päin ihanne. Pelkät riimit tuijottaa peilistä vihannes. Kun tuntuu että potkima joudutaan sitteni pihalle. Etten tuois koko kuvioon, potki piuhat irti. Mä laahattes joka kerran studioon. Ja tiedän että tämäkin taas tulee toistuu. Mä lyön pääni katto lampuun, kun mulla sana poistuu. Näytä lampulle keskari, pikku se dekadentti. Pitäis varmaan tehdä testamentti. Hukku taskusta loppakotki. Puhelimet asfatille sekin uuden osti. Tää on vaan tältä perustuuri. Pitää alkaa varo vastaamista luuri, kun on ukko suuri. Sitä perusmokri laki, että törmää joka esteeseen, joka eteen tulee todellakin.